Haaraperushyppy toimii mainiona lantionpohjan lihasten testiliikkeenä. Kokeile hyppiä hetki niin, ettet ole hetkeen käynyt vessassa. Jos haluat lisää haastetta lantionpohjan lihaksille, kokeile yskäistä tai huutaa samalla kun hyppäät. Jos hyppimisen aikana virtsan pidättäminen tuntuu haastavalta, voit olla varma, että lantionpohja kaipaa vahvistusta. Käy koukkuselin makuulle ja asettele halutessasi pieni pallo ristiluun alle. Paina rauhallisesti nikama kerrallaan koko lannesselkä tiiviisti lattiaan ja nosta samalla häntäluuta hiukan kohti polvia. Palauta selkä luonnolliseen asentoon ja pyöristä uudestaan. Yritä tehdä liike jännittämättä pakaroita, jotta saat lantionpohjan lihakset mahdollisimman tehokkaasti töihin. Laita pallo tai rullattu pyyhe polvien väliin ja tuo jalkaterät lähelle toisiaan. Purista palloa koko ajan kevyesti ja rullaa rauhassa pyöristyksen kautta selkä irti lattiasta niin, että jäät yläasennossa hartioiden ja jalkapohjien varaan. Rullaa samaa tietä takaisin ja nosta heti lantio uudestaan. Keskity rullaavaan liikkeeseen ja pyri koko ajan liikuttamaan selkää nikama kerrallaan. Aktivoi syvät vatsalihakset ja lantionpohjalihakset ja ojenna hitaasti oikea jalka suoraksi niin, että reidet ovat samassa linjassa keskenään. Laske sen jälkeen lantio alas ja tee liikesarja yhteensä ainakin 5 kertaa. Laita koukkuselin makuulla pallo ristiluun alle. Kuvittele lantiosi alle kellotaulu ja lähde kiertämään sitä. Tee 5 kierrosta myötäpäivään ja vaihda sen jälkeen suuntaa.